No niin, ja tervetuloa taas tänne meikäläisen YouTube-kanavalle. Tänään meillä olisi vuorossa tämmössä vähän, ehkä se on ruokahaaste, ei tää nyt tulista ole, ehkä omalla tavalla kyllä niin kuin tulista ainakin tuolla nenässä tuntuu mukavasti kivasti. Ja täältähän näitä löytyy, en tiedä näkyykö kameraan, kyllä pitäisi näkyä, mutta ihan perus kotimaisia sibaleita. Ja tää haaste on mun käsittääkseni ainakin Kanervan Hannun lanseeraama, että Hannu veti tän silloin joskus ekana ja sitten sitä on tehnyt kukin tyylillään. Et ilmeisesti jotkut on joskus vetänyt, että se on ollut kova juttu, kun vetää yhden sipulin kerrallaan ja tolleen näin, mutta Kanervan Hannuhan sitten imas sen kilon. Niin mä lähden tästä nyt sit kokeilemaan. Mä en nyt ihan sitä kiloa tähän heti viitti kuoria, kun jos ei sitten meekään, niin sit menee sibalit vähän niinku harakoille. Niin mä nyt tästä alkuun kuorin 5 kappaletta. Mä tästä kattelen paljon ne on. Itse asiassa mä katoin jo äsken tossa paljon ne on, niin 524 olisiko ollut se grammamäärä. Nää on vähän snadeja sipuleita, mut ajaa varmasti aika pitkälti saman asian. 524 grammaa. Mä laitan sen sitten tohon. Joo. Ja en lähde mitään ihan eeppistä aikaa vastaan juttua taistelemaan. Että laitan tosta ajat pyörimään ja katsotaan mihin rahkeet riittää. Juominkeina mulla on täällä tietysti viimää. On kuullut huhua, että taisi että semmonen sanonta on juo piimää, niin pää kasvaa. Toivottavasti nyt ei ihan tästä enempää kauheasti lanttu kasvaa, että alkaa snappäkeistä loppumaan noin napsuttimet kesken. Joo, semmonen. Mulla on täällä sit vielä pari kuorimatonta sibalia ja sit mulla on tuolla vielä kiloa, että jos nyt oikein innostuu, niin vedetään se 2 kiloa. Mut ei tos nyt ihan, toki mä aina sitä aika ranskilla kädellä otan sitä kuorta siitä pois. Joo, 524 grammaa, niin otetaan sitten tohon lisää, jos siltä tuntuu. Mut en lähde millään ihan tappotahdilla vetämään, et hissun kissun, näin. Missäs tuolla on pläy? No siitähän se lähtee. Ei muuta kuin bon appetit. Ei onneksi ihan niin paljon ainakaan klyyvaripolta kuin wasabi. Mä odotun moikalle, tuu. Lady Manhattan kävi pyörittelee päätä tuossa noin. Ja sanottakaa tässä, että pitäisikö mennä korvatukkoon? On kyllä sipulin ystävä, mutta ehkä se ei tällaisena ole ihan parhaimmillaan. Mutta ei tää nyt niin paha ollut, mitä mä kuvittelin muutenkaan. Katsotaan, kuinka käy. Thank you.
tänne 200 tilaajan rajapyykkiin, niin mulla on siihenkin yksi arvo, mutta sitä mä en paljasta. Mut mä tuun laittamaan siihen Instagramiin Nigidi Eats, laitan sen tohon. Niin tuun laittaa sinne taas kuvaa, mistä siitä kun dikkaa, niin sit osallistuu skabaan. Ja se on semmonen yllätys. Se on aika tulinen. Ja kelle arpaan niin osuu, niin se saa sen. Ja mä haluaisin melkein, että se videoidaan. Mulle ainakin Henkko sitten kun sen syö, suorittaa. Onko yllätyksellä? Mutta jos tosi saan kestä tulista, niin sit kannattaa käydä dikkaa. Mutta jos tuntuu, että et kestä yhtään tulista, niin älä sit käy dikkaa. Mitä kävi suuhun? Kyllä vesikin maistuu ihan niin kipulle. Miten? Alkoi polttaa kieleen näkyy? Joo, se mikä haaste vaan, missä pitää syödä vähän enemmän jotain yhtä juttua. Jumaleishan, että tää pistää tökkimään. Ja se on just nimenomaan semmoista märehtimistä sitten vai. Alkaa hieman tökki. Kyllä ei ole puolessa välissä vielä. Voi pikku närästyksen tuoda tullessa, mutta onneksi on renniä tuohon noin. Eiköhän siitä selvit. Piimää, renniä, maitoa. Ei voi sanoa mitään. Tämä aika moni kysely on muuttu tätä haastetta. Ja tässä tämä nyt tapahtuu. Se on käsittämättömiä määriä, että alkaa tökkiä. Meikämanne on nykyään tuolla Twitchissäkin. Silloin tällöin harvoin tulee striimailtua NHL. NHL ja vielä harvemmin Red Dead Redemption 2. Mut ilman kameraa vielä toistaiseksi vedän. Mikin kanssa välillä.
aika satunnaisesti. Laittakaa sekin tilaukseen, jos kiinnostaa, tulkaa jutulle. Niin, laitan sen tosissaan tohon kanssa alas. Oho, kun alkaa potkia vähän vastaan. Mutta se oli just niinku toi sun pynnös eijässä, kun sanoi, että ei tää olisi välttämättä niin paha, jos tässä olisi edes jotain, mitä tämän kanssa syödä. Leipää, vaikka perunaa, ihan sama. Ja sit kun näitä itkuja alkaa vetää tässä niin paljon, niin nää täyttää jo niin paljon. On kyllä ihan ehkä. Vittu edes ketsuppia. Ja nielaseminenkaan tässä on niin kauhean paha. Mut se, kun sä niinku purannet tästä palaa ja tulee todella. Vittu kosuu. Ai jumalauta, miten se tulee tälleen alas? Ai jumalauta. Ai vittu. Ei jumala. Ei vitus pysty. Tää on ihan mad. Mitä laki niinku tunnotavauksia kuin sipulin suikalle? Joo, ei vittu, ei pysty. Kytää. On se Hannu vaan kova jätkä. Johan tää nyt aivan suolesta, kun ei saa tehtyä noita. No onneksi se lähtenyt kuori kaikkiin. Mut siitä voi jokainen naljailija sit ite kokeilla, et miten riittää rahkeet. Niin on mitataan nyt paljon toinen, mutta ole vielä. Oho. Grammaa. Ja nyt muista, oliko se 524 vai 542, mitä tuli alun perin. Oho. Ei ollut kivaa, mieluummin sitä oikeasti tulista vetäisi. Mutta ei ollut yhtään sittenkään niin kuin samantyylistä kuin wasabi. Mä en nyt ymmärrä, miksi tää polttaa mun suuta. Mulla on kieli aivan blazing. Ja sit mulla on kitalakin tunnoton.
en tiedä mitä käy. Oho. Mut joo, tulisuushaasteita kaikista mieluita, että kyllä niissä on. Se on ehkä se mun vahvuusalue, mitä näihin tulee. Ja. Mitähän sitä muuta heittäisi? Ei mitään. Nyt siellä taitaa olla se Rumeja 160 tilaajaa. Niin parin sadan kohdalla pyöräytetään taas joku kiva arvonta. Tai siis se yllätysarvonta, mikä mulla on tuolla. Niin tosissaan jos dikkailet tulisesta, dikkaat haastaa ittees ehkä sillä tulisella, niin käy dikkaa siitä kuvasta sitten. Mä en sitä vielä laita, mutta sanotaan, että tuossa vaikka 180 tilaajan kohdalla voisi sen sinne laittaa. Jonkun sortin tekstikuvan tai sillä, että siinä on tekstiä pelkästään siinä kuvassa. Ja, joo. Se on semmoinen semitulina. Ei mitään häyveriä. En mä tiedä, se on yllätys. Se on yllätys tosissaan ja harmittaa nyt tää, kun tää meni näin, mut mulla ei ollut ihan kauhean suuret odotukset tästä. Et, kyllä se nyt 4,5 sipulia vajaa, mitä se nyt oli, 4,5 grammaa ehkä, puolisen kiloa ja tuntuu, että maha on aivan täys. Mut se nyt voi johtua, kun imasta on litran piimuskaa tosta ja tää nyt oli aika lirut. Varmaan pari desiä. Toi vesi. Joo, hieman kismittää kyllä. Ja nyt mä ottelen taas Briteistä pakettia. Toivotaan, että se tulisi seminopea rantautus Suomeen. Se on viime tiistaina, 23. päivä, kun se oli. Niin lähtenyt Briteistä ja nyt se on. Sen jälkeen ei ole mitään merkintöä missään. Et en mä tiedä, onko sitä nyt uimalla joku lähtenyt sieltä tuomaan vai mikä on. Et aika kauan kestää. Mutta ehkä se ottaa aikansa ja ties millaisen reitin se vielä vetää. Saksaan pyörii jokuiseksi viikoksi tälleen. Sehän kuulostaisi aika perus tuollaiselta ulkomaan kuljetushommelilta. Pakuita edelleen. Ei siitä sen enempää, niitä haluan. Ja ei kai siinä. Kiitoksia ja anteeksi tosi paljon, että näin tyrin tän näinkin räikeällä tavalla, mutta joo, siellä näköjään videokuvassa pysähtyy automaattisesti. En tiedä kuvaaksi nyt uudestaan, kun mä täältä kännykällä sitä laittelen, mutta joo. Kiitos, anteeksi ja moi.